Morjens, mä oon Tere Sammalahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. Nyt kun pöly delfiinin kohuu ympärillä on pikkusen laantunut, niin tähänkin asiaan ehkä uskaltaa ottaa kantaa. Kun mä ekana kuulin tästä kohusta, niin mä ajattelin, että no ehkäpä Särkänniemen toiminnalla on jonkinlainen selitys. Ehkä ei siellä ihan vaan huvikseen ole perselty mitä sattuu. Ehkä asia piettiin pimennossa sen takia, että ei haluttu kaikenkarvaisia luonnonsuojelijoita paikalle estää sitä kuljetusta ja vaarantaa delfiinien hyvinvointia. Ehkä haluttiin siirtää yöllä, että päivällä joutuisi delfiinien kanssa jonottelemaan ruuhkassa, tai ehkä se rahtilento ei saanut slottia muuten kuin yölle. Mistä se näistä tietää? Esimerkiksi Vasemmistoliiton Aino-Kaisa Pekonen kirjoitti seuraavaa. Todella epäilyttävä tämä öinen delfiinien siirto-operaatio. Särkänniemestä ei kukaan tiedota asiasta mitään, vai kuviteltiinko siellä, ettei kukaan huomaa mitään, jos delfiinit vain katoavat yhdessä yössä. Ilmeisesti tämä siirto ei kestänyt lainkaan päivänvaloa. Hirveä kohtalo viattomilla eläimillä. Kuten jo todettua, niin jos asiasta olisi tiedotettu etukäteen, niin ehkä kaiken näköiset näennäis huolestuneet taulapäät olisi saanut koottua rivisiä ja tullut häirittäen Tampereelle delfiinien siirtoa. Vasemmistoliiton Lee Anderson kirjoitti muun muassa, että Särkänniemi valitsi sitten mahdollisimman huonon tavan hoitaa tätä. Yöllinen operaatio salailu ja hiljaisuus toimintastrategiana vuonna 2016. Jos jotain, niin tästä tosiaan syntyy kuva, että delfiinien siirto ei ole heidän hyvinvoinnille hyväksi ja että Särkänniemi ei halua kiinnittää huomiota oloihin puistossa Ateenassa, johon delfiinit nyt siirrettiin. Lee Andersonin kommentin pohjalta palataan samaan teemaan. Ehkä ei paikalle haluttu niitä luonnonsuojelijoita, jotka esimerkiksi kävi suojelemassa turkiseläimiä vapauttamalla niitä luontoon, tuhoaan paikallista faunaa. SCP:n Sanna Marin kirjoittaa Twitterissä seuraavaa. Onko todella niin, että poliisi joutuu hoitamaan Särkänniemen tiedotusta, koska yhtiö ei siihen kykene tai halua? Ei. Tietenkään poliisi ei tarvitse tiedottaa kenenkään puolesta yhtään mitään. Ja itse asiassa Särkänniemi halusi, että näistä asioista pysytään hiljaa niistä ilmiselvistä syistä, jotka se on ilmoittanut mediassa ja omilla nettisivuillaan monta kertaa. Ja kaivettiinpa jostain kriisiviestinnän asiantuntija Katleena Kortesua kommentoimaan asiaa. Kun yhtäkkiä yön pimeydessä lähdetään jotain siirtoja tekemään, niin sehän vaikuttaa tosi salamyhkäiseltä toiminnalta. Se vaikuttaa siltä, että jotain halutaan salailla, Kortesua sanoi. Joo, avainsanana vaikuttaa. Ehkä jonkun mielestä yöllä puistossa kulkeva arabi vaikuttaa epäilyttävältä. Ehkä hän vaikuttaa raiskaajalta. Tai ehkä poliisin mielestä Dallapen puistossa yöllä räppiä soittava nuorisojoukko vaikuttaa niin vaaralliselta, että niitä täytyy sieltä käydä hätyyttelemässä pippurisumutteen kanssa pois. Ei tietenkään tämmöiset ennakkoluulot on millään tavalla perusteltuja, ja se mua ihmetyttääkin, että ihmiset, jotka yleisesti ottaen näkee rasismi ja muut ennakkoluulot täysin perusteettomina ihan ymmärrettävistä syistä, on yhtäkkiä Särkänniemen tiedotuslinjan kohdalla kääntänyt täysin kelkkansa. Huonon kriisiviestintään voi olla monta syytä. Syynä voi olla pelko, osaamattomuus, välinpitämättömyys, kiirettä, stressi. Kortesua ihmettelee, että Särkänniemi uskoi pystyvänsä salamaan delfiinien siirto-operaation. Millekään kriisiviestinnälle ei tässä tapauksessa ollut minkäänlaista tarvetta. Tiedottamatta jättämisellä yritettiin vain varmistaa delfiinien hyvinvointia. Ja koska Särkänniemen tiedotuslinjalla vältettiin se kriisi, että ihmiset olisi vaarantanut delfiinien hyvinvoinnin, niin populistiset poliitikot päätti tehdä asiasta viestinnällisen kriisin. Oli kriisi, ettei ollut kriisiviestintää, jota ei alun perin edes tarvittu. Kortison mielestä ei olisi ollut huono idea ottaa mukaan operaation myös eläinsuojelujärjestöjä. Kun niin sanottu vastapuoli otetaan mukaan neuvotteluihin, niin saadaan yhteistyötä aikaiseksi vastakkainasettelun sijaan. Jos tässä kohussa oli joku eläinlääkärien ja muiden vakavasti otettavien eläinsuojeluasiantuntijoiden vastainen puoli, niin se oli korkeintaan kansalaisjärjestöjen itse itsensä asiantuntijoksi ylentäneiden amatöörien porukka, jolla oli ollut sen verran aivokapasiteettia, että olisivat pikkusen analysoineet, miksi tehtiin ja mitä tehtiin, ennen kuin rupesivat kohkaamaan koko asiasta. Jos tarkastellaan näiden Särkänniemen toimia kritisoin näiden kansalaisjärjestöjen toimintaa, niin onko meillä joku erityinen syy olettaa, että jos ne olisi otettu tähän valmisteluun ja toimintaan mukaan, että asiat olisi mennyt jollain tavalla jouhevammin? Ei ainakaan mun mielestä. Ville Niinistön pitkässä vuodotuksessa taas sanotaan seuraavaa. Eurooppaan on suunnitteilla 2-5 vuoden sisällä delfiinien turvapaikka, jota Särkänniemen olisi pitänyt omalla toiminnallaan vauhdittaa. Mä oon tehnyt lyhkäisen uraani erilaisissa rakentamiseen liittyvissä tehtävissä. Mä voin kokemuksesta sanoa, että suunnitteilla 2-5 vuoden päästä ei ole minkäänlainen aikataulu rakentamisessa. Mitä ei ole välttämättä suunniteltu, mitä ei välttämättä ole rakennettu, eikä mitään tulla välttämättä koskaan suunnittelemaankaan eikä rakentamaan. Kyse on täysin irrallisesta heitosta, jolla ei välttämättä minkäänlaista kosketusta realiteetteihin. Joten ehkäpä niillä delfiineillä sittenkin on parempi siellä Attikassa kuin Särkänniemen delfinaariossa. Tai sitä mieltä ainakin kaikki asiantuntijat on.
Myös media osallistuu kohun rakentamiseen varsin aktiivisesti. Ja silloin kun rakennetaan kohua ja tehdään myyntiä, niin journalistinen etiikka voidaan työntää syrjään pieneksi hetkeksi. Aamulehti esimerkiksi oli löytänyt Animalian työntekijän Niina Lätin kommentoimaan asiaa. Lätti esiintyy ilman minkäänlaisia perusteita tai referenssejä termillä delfinaarioasiantuntija. Tosi jos mennään katsoa Animalia omia kotisivuja, niin Niina Lätti esitellään tittelillä kesäkiertueen koordinaattori. Siis mitä vittua? Mitä vittua eläinlääkäreistä tai muusta asiantuntijoista? Samaa kysyä kesäkiertojen koordinaattorilta. Nopealla googlauksella tämmöistä suomenkielistä termiä kuin delfinaarioasiantuntija ei mainita ennen kesäkuuta 2016, eli vasta noin muutaman kuukauden takaa. Yllättävän mielenkiintoista on myös se, että kun googlailee tämmöistä delfinaarioasiantuntijaa, niin eipä löydy monesta paikasta, mutta Animaliasta löytyy. Yhteistä tälle kauhistelijoiden narinalle on se, että kukaan ei oikeastaan ehdottanut minkäänlaista uskottavaa vaihtoehtoa. Ensin valitettiin, että delfinaari on paskapaikka delfiineille, ja sitten kun se suljettiin ja etittiin delfiineille parempi paikka, niin sekään ei kelvannut. Animalia, Ville Niinistö ja Li Andersson ja muiden käsien heiluttelijoiden taktiikka tässä keskustelussa tuntui noudattelevan enemmänkin esimerkiksi rokotevastustajien ja ilmastodenialistien taktiikoita. Merinisäikäs eläinlääkäreiden, eläinsuojeluorganisaatioiden ja delfiinien hoitajien, ihmisten, jotka on omistanut koko elämänsä eläinten suojelemiselle. Heidän ammattitaito mitätöitiin vetoamalla johonkin saatana salaoperaatioihin ja mihin lie paskaa. Totuuden edustajaksi valittiin kansalaisjärjestöjä amatöörejä, joilla ei todellisuudessa ole minkäänlaista ammattitaitoa tässä aiheessa. Eli pähkinänkuoressa. Ennakkotiedotusta asiasta ei tehty, koska ei haluttu vaarantaa delfiinien hyvinvointia. Kriisiviestintää ei tehty, koska ei ollut muuta kriisiä kuin populististen poliitikkojen märinä somessa irtopisteiden perässä. Koko operaatio tehtiin ammattilaisten toimesta ja valvonnassa, ja ainoa ongelma tässä asiassa oli ne amatöörit, jotka ei ymmärrä asiasta yhtään mitään. Mulle kerrottiin, että someviestinnässä kannattaa hyödyntää kissoja, joten tässä olisi yksi tämmöinen mallikappale. Jos jaksoit katsoa tänne asti, niin oletettavasti meni iho alle tai kiinnosti tai puhutteli jollain muulla tavalla. Jos näin on, niin jätä kommentti tuohon alle, käy kommentoimassa Facebookissa, tilaile, seuraa, tykkää ja palataan ensi kerralla. Moro!